Morjens kaikille, se olisi JMK täällä. Ja tällä kertaa arvostellaan ehkä aika vanha elokuva. Mä olisikin teidän mielestä, ja kyllä se aika vanha leffa, mutta silti haluan tehdä tämän arvostelun sen takia, koska tämä on ollut pienestä asti. Olen digannut Jemin Kuutmanista. Elikkä Rentun ruusu. Elokuva Irvin Kurtmanista ja myös Veksi Salmesta. Elokuva kertoo Irvinin eli Antti Yrjö Hammanbergin synnystä. Siitä, että kuinka hänestä tuli kuuluisa ja menestynyt laulaja. Ja Ilkka Koivulakin esiintyy tässä Veksi Salmena. Ja Veksi Salmi itsekin näyttelee tässä. Alussa hän kerrotaan, sitten näytetään kun Irvin on pikkupoika. Sitten siinä näyttää kun Venäjän rajalla Irvin ja pari muuta. Irvin oli menossa viimeisellä keikalla, mutta ei ehtinyt viimeisellä keikalle, koska vitun venäläiset eivät päästänyt häntä läpi. Koska he luulivat, että niillä on huumeet kaikki, niin sen takia Irvinen kuoli. Perkele! Perkele! But you. Ja sitten siinä kerrotaan, että siinä näytetään nuoruudesta, että hän on menossa Saksaan hänen kaverinsa Veksen kanssa. Aluksi Irvin oli pelkkä protestilaulaja. Hei, mihin se Hitleri kuoli? Se jää nyt ei historiaan, kun Köppelsen persettä nuoli, ei voinut kai aavistakaan. Nahka housuun, kun kerran vain sattui se pieraisemaan, se pommin lailla löi punkkerin tasalle maan. Saksassa hän meni varastohommiin Veksin kanssa. Ja siellä sitten hän alkoi tulla kuuluisaksi. Siellä hän teki kaikki biisit. Ja sitten heidän kaverinsa teki itsari siellä. Sitten kun hän, Veksi lähti takaisin Suomeen, mutta Irvin jäi Saksaan. Irvin lähti armeijaan. Sitten hän alkoi tulla uusia, hän keksi tämä Ei tippa tapa -biisi. Sitten siitä alkoi kuuluisuus. He yrittänyt, Veksi on yrittänyt sitä niinku vielä nauhoitteen levytyspaikkaan, mutta ei onnistunut kertaakaan. Mutta sitten eräs toisessa levytyksessä, niin ne suostui ja sitten sanottiin, että nauhoite menee hyväksyttiin. Ja siitä alkaa Irvinin kuuluisuus. Niin ja aivan tässä niinku sitten heillä on ollut tämmönen kaveri siinä alussa kuin Väiski-niminen, joka on yksi rekkakuski. Ja on niitten yhtä hyviä kavereita. Mamman poikia, mutta oppimaan vai? Nää on danske. Nimiä en muista, mutta danski on danske. Me skandit pidetään kaikki yhtä. Mä sanonkin teillekään ruorjat, että jos joudutte johonkin pulaan, niin hitkaskaa vaan, että Tivoli! Ei, kyllä heti on kaikki skandirahtarit tulossa apuun ja Tivoli on pystyssä. Herra Irvin Goodman, lava odottaa. Sillä on hyvä ääni, ei luulisi. Etikalla kirkastettu. Se joi katarna etikkaa, luuli sitä limonaarista. Kurkku kuroutui umpeen. Sitä syötettiin kauan aikaa pillillä sairaalassa. Älä pyri. Saatana, saviaivot. Ei mitään tapoja. Kunnon rahtimies osaa käyttäytyä hyvin, jos on tarpeeksi. Ja huonosti, jos kerjätään.
Turpa kiinni, idiootit! Pidetäänkö pojat pohjoismainen ilta? Ajetaan sakut pihalle. Täysiä pellejä, niitä pitäis vähän väliä opettaa, ennen kuin ihan pari maailman sotaa riitä. Ivoli! Ivoli! Kalmo! Idiootit! Noni, ja nyt pistät sitten ovelle lapun, että yksityistilaisuus skandinaavinen ilta. Siis Skandinaavia privaat. Ja kaljaa pöytää ja hamppari, tai taiteilija Goodman laulaa. Vedä se rahtimisen laulu. Yeah. Viideltä saunan ja kuudelta putkaan, se on sellainen rahti. Tietääkös pojat, mikä on susikrapula? Se on sellainen, kun herää aamulla aivan kauheessa kankkusessa vieraan ja aivan hirveän näköisen akan vieressä. Just tommosen on. Ja se nukkuu sun käden päällä. Tosta pelkää niin paljon, että se herää, kun yrittää ottaa käden sen alta. Että mieluummin puree oman kätensä olkapäästä poikki ja hiippailee hiljaa tiehensä. Se on susikrapula. Niin, sitten tuli kuuluiseksi, nehän oli kaikki levytysjuttui. Sitten oli joskus alamäkeä ja ylämäkeä. Vexin kanssa riitaa. Ja Irmin on ollut rattijuoppumusta ja joutunut vankilaan. Minut suljin. Oi paska, nyt tuli ongelmia. Pistä piiloon sen. Yhteen silloin sinut sain. Iltaa. Iltaa. Meille tuli ilmoitus, että täällä mahdollisesti ajetaan alkoholin vaikutuksen alaisena. Jos sitten puhallettais. Terve, tasamaa tallaaja, perkele pitkästä aikaa. Väiski, perkele, mitä mies? Hei, siitäkään rekkanne pois. Se haittaa liikennettä. Tsot, tsot. Tirlittan meni torille, Tirlittan varasti. Ottakaa Tirlittan kiinni, se on vapaana vielä. Siirtäkää nyt auto välittömästi. Tirlittan, Tirlittan. Oletteko te humalassa, kun puhutte niin omituisesti? Ei, ei, en vielä. Hamppari, perkele, pitkästä aikaa tätä pitää juhlia. Otappas tuosta noin. Hei, mitäs te nyt rattijuoppoutta? Ei kun vastahan me korkattiin, ei me kännissä meinaa ajaa. Otetaas taas. Siirtäkää nyt tämä auto välittömästi. Onko hullu? Mä en kännissä aja. Hei, joku soittaa vielä poliisi. Siellä on avain, viittikö siirtää sen syrjään? Ja hänellä on ollut alkoholivaikeuksia. Mutta oikeasti sieltä täytyy sanoa, Irmin Goodman on yksi parhaimmista vanhoista laulajista, jota ikinä ollut. Kunnioitetaan häneltä. Mut se oli takas juoneen. Kun hän oli, ja sitten eräs semmonen ku... Sit hänellä on ryysyranta, joka vielä silti pystyssä, mutta ei tietenkään enää Irvinin suvun omistuksessa. Pakko huutokaupatti. Ja siitäkin alkoi alamäki. Sitten Irvin on ollut
tuli takas suosioon, kun sillä oli alamäki, niin San Paolo ja Reverb biisillä. Ja siitä alkoi taas ylämäki. Hän löysi naisensa Las Palmasissa, Riitto-nimisen naisen, mutta siitä alkoi taas ylämäki. Hän oli jälleen kova alkoholiriippuvuus. Se on tapakkeita, mutta Veksi ja hänen nimensä Keija ja heidän kaveransa Keihas vie hänet hoitoon. Ja siitä alkoi taas ylämäki. Ja sitten Vekselläkin on ollut jotain ongelmia siinä, jos mä jotenkin ymmärsin. Ja sitten kun niillä taas oli vähän sellainen alamäkeä, niin suosio tuli Entun ruusu, mikä on ja tällä hetkellä Irvinin suosituimpia laului. Niin. Ja sitten heidän meni katto. Ja sitten lopussa näytetään se, kun hänen lähtee viimeisellä keikalla, mutta ei ehtinyt, kun venäläiset eivät päästäneet heitä. Ja siinä näytetään, kun Veksi on Irvinin naura. Irvin oli mahtava laulaja, sanottaja, kunnia Irvinille. Itsekin joskus on käynyt Irvinin haudalla, mutta siitä monta vuotta. Odotan sitä, kun saan ajokortin, niin mä en käymä siellä edes. Mut joo. Sitten tuomio. Rentun ruusuhan on mahtava elokuva. Se on sillä, että jos ei ole nähnyt muita suomalaisia elokuvia, niin jos ei ole nähnyt Rentun ruusua, sitten ei ole nähnyt mitään. Siis Rentun ruusu on oikeasti semmoinen elokuva. Oikeasti. Tää on semmoinen leffa, mikä kuuluu oikeasti kattoa. Tämä oikeasti kuuluu kattoa. Ja tietää ilmeisesti jotain. Tai tietenkin on minulla silti Irvin Goodmanin kokoelma. Koko se, missä on kirja ja CD:t. Kun se on tietysti, että täytyy kovailla Irvinin fanilla on tämäkin. Mitä se olisi ilmaton tältä? Sitten tässä on ihan mahtavat näyttäjät. Täytyy sanoa, että Martti Suosalo oikeasti näyttää tässä. Se on oikeasti todella mahtavasti niin kuin meikat maskeerattu Irvinin näköiseksi. Se näyttää Irviniltä. Äsken omasta mielestä. Ilkka Koivula vähän se. Sitten tässä kertoo oikeasti hienosti tätä Irvinin elämää. Mutta tässä olisi sanonut hiukan kertoa, että niinku, se on niinku pienestä pojasta asti. Sillä, että niinku, kun se on ollut pieni, niin siitä olisi saanut vähän niinku Veksin ja Irvinin, kun ne rupesi ystävystynyt, semmoinen olisi tähän saanut kyllä pistää. Se olisi ollut hienoa. Ja sitten tässä on hienoa, kun tässä tulee, siinä kun Irvin on kuolemaisella, niin tulee viimeinen laulubiisi. Ja sitten loppujen laulajan testamentti. Ja sitten tässä on hienoa, kun tässä on Irvinin kaikki suositummat laulut. Kuten Rentun ruusu, Ei tippa tapa, Suurtonta nuoruusaikaa, Ryysyrantan huutokauppa, Haittakaa paskaako valtiovalta ja niin edespäin. Kaikki Irvinin rakkaimmat biisit. Irvin Goodman, olet mahtava, olet silti ykkönen, vaikka et eläkään. Mut joo, siinä oli juoni. Uskon, että varmaan monikaiteessa ei kuulu Irvin Goodmaniin, mutta suosittelen sitten katsoa tää elokuva ja kuunnella niitä musiikkia. Se oli tässä tää pika-arvostelu. Ja kattokaa muitakin mun videoita. Tykätkää, kommentoikaa, tilatkaa mun kanava. Se olisi seuraava kertaa. JMG kiittää. Moro! Saat multa horsman, sen tun ruusu on.